Aloitetaanko tästäkö? Kulkuneuvot. No mun mielestä joo. Kyllä tässä on nyt semmosia sankareita. Joo. Okay. Siis sankareita tarinoita ja tässä on yksi semmonen elävä kulkuneuvo. Minne mennään sitten seuraavaksi? No mä haluaisin helppoa. TVn uusi jakso on juuri alkamassa. Minä olen Eeva Kela. Ja nyt puhutaan suomalaisen dekkaristin menestystarinasta, kansainvälisestä sellaisesta. Max Seekin kirja Uskollinen lukija pääsi myydympien pokkarien listalle Yhdysvalloissa. Ja kirjan pohjalta on tekeillä TV-sarja. Onneksi olkoon, Max Seek. Kiitos, joo. Siis se on aika huimaa ja vielä vähän ihmeellistä itsellekin, että miten se nyt sitten niin hyvin lähti. Et se Uskonen lukija, niin se optioitiin viime syksynä lokakuussa, se Stampede Ventures-niminen Hollywood TV-tuotantoyhtiö tai elokuvatuotantoyhtiö. Ja mä olin heti tammikuussa sit siellä palaveramassa just ennen koronaa, eihin käydä. Olisi varmaan nyt ollut, tai ehkä tälläkin hetkellä olisin siellä, kun tietää, mutta nyt maailmantilanne ei sallinut matkustamista. Mistä tämä noita-teema tuli sulle mieleen? Musta oli makea semmoinen ajatus, että sulla on niinku kirja kirjan sisällä. Eli tässä tapahtuu siis käytännössä niin tämmöinen murhaaja toteuttaa rikoksia, jotka hän on sit löytänyt kirjasta, joka on tässä kirjan sisällä. Ja sitten mä tarvin siihen joku käytännössä jonkun vähän erikoisen teeman ja jonkun raflaavan homman. Ja sitten tämä noita asia tuli silloin mieleen, että hei, tämmöinen niinku noita vaino niin on aika järkyttävä ja semmoinen kiinnostava historiallinen juttu. Ja sitten mä luin pari kirjaa, tutustuin siihen vähän, aloin kahlaamaan, ja sieltä löytyi yllättävän paljon matskua sitten. Tai ei edes yllättävän, vaan ihan loogisestikin niin paljon materiaalia tämmöiseen tarinaan. Minkälaisia kirjoja sä itse luet? Luet sä paljon just tämmöistä Nordic Noiria? Itse asiassa joo, kyllä mä aika paljon, että mä luen aika laidasta laitaan tosin. Et sanotaan, että mä luen, mulla on semmoinen vähän sellainen kierto, että mä luen yhden tietokirjan, se voi olla kuin elämäkerta. Sitten mulla on yleensä sitten joku taas vähän korkeakirjallisempi, tai ehkä korkeakirjallinen on vähän väärä sana, yhtä haluan vähätellä tätä Nordic Noir-genreä, mutta semmoinen klassikko, mikä on niin kuin tiettävästi, vaikka se voi olla joku Dostojevski tai muu. Mä yritän lukea joku tommosen ihan vaan, että niin saisi vähän parempaa tämmöistä kuin yleistietämystä, ja ehkä oppisikin jotain. Ja sitten mulla on yleensä sit se viimeinen tai kolmas kirja tässä kierrossa on joku Nordic Noir. Eli sä luet yleensä niin kuin päällekkäin kirjoja? Joo, mulla on 11 tai 12 kirjaa niin kuin varmaan tälläkin kesken. Ja jos joku kirja ei vedä, niin sitten se helposti jää. Mä todennäköisesti palaan siihen myöhemmin vielä ja yritän lukea se loppuun. Mutta mulla on hirveän tärkeää, että se niin kuin tempaa mukaansa alusta asti. Ja sitä mä oon yrittänyt omissa kirjoissa. Jos joku tulee sanoa mulle, tai mä luen jostain somesta, että hei, jäi kesken, niin se on niin kuin huonoin mahdollinen palaute. Että se voi aiheuttaa ristiriitaisia tunteita, jopa niin kuin jotain inhoa tai muuta, että oli ihan huono tai jotain. Mutta jos jää kesken, niin se on melkein pahin. Ja se on mulla itselläni kanssa, että jos kirja ei vedä, niin sit se helposti jää. Annat sä yleensä joululahjaksi kirjoja ihmisille? Kirjoja kyllä. Että ja ne on aika hauska lahja sinänsä, että se on yleensä aina, jos tuntee sen lahjan saajan, niin sä voit aika tarkkaan miettiä niin kuin henkilökohtaisesti, että millaisesta kirjoista se tykkää, tai mikä aiheesta voisi kiinnostaa. Ja siinä mielessä kirja on ihan huippulahja. No mutta sitten on aivan mainio tilanne sulle nyt, koska nyt me voidaan mennä tuonne hyllyihin ja valita kolme kirjaa, joita sä haluat antaa joululahjaksi. Tämähän on ihan huipputilanne. Kyllä. Mennäänkö? Mennään. Edelleen pykän. Suomeksi. Joo. Ruotsia on vähän silleen kiukaa, kun et onnistuu. Onko näin? Sä oot suomen-ruotsalainen? On, joo. Noniin. Hei, kuinka tuttu tää kirjakauppa on sulle? Onhan tää tuttu. Siis kyllä täällä on tullut pyörittyä. Ja sitä on niin vähän niin kuin sanottu, että tää on yksi Euroopan makeimmista ihanammista kirjakaupoista. Kyllä mä oon niin kuin koko kaupan kahlannut muutaman kerran läpi. Ja sitten tässä on nyt on aika kovaa kamaa heti tässä. Aloitetaanko tästäkö? Kulkuneuvot? No mun mielestä joo. Kyllä tässä on nyt on semmosia sankareita. Joo. Okay. Siis sankaritarinoita. Ja tässä on yksi semmonen elävä kulkuneuvo. Iceman. Joo. Mä joskus tuon Heikki Pulla joskus tavannut. Se on hauska veikko. Ja kyllä mä sanon, että tämmönen niin kuin ihan vaan suomalainen sankaritarina, Kimi Räikkösen elämä. Mä en tiedä, onko tämä virallinen vai mikä mutta kyllä mulla on monta kaveria, kenen voisin antaa tän. Tän lahjaksi varmaan tulisi oikein niin kuin iloisia reaktioita. Niin kyllä tää on sekä miehille että naisille. No siis joo, jos vaan tykkää moottoriurheilusta tai Kimistä itsestään niin kuin henkilöhahmona, niin toi on varmasti niin kuin just oikeanlaista luettavaa. Ehkä siellä on jotain mitä siinä Hotakaisen kirjassa ei ollut. Kuka tietää? Joo, se oli mielenkiintoinen.
mielenkiintoinen kirja. Se oli, jos mä nyt oikein ymmärsin, toi Heikki on matkanut oikeasti, siis Otakainenhan vähän vähemmän aikaa pyöri Kimin kanssa, mutta Heikkulta on oikeasti ollut katsoa kisoja monta kymmentä vuotta, varmaan tietää mistä puhuu. Mutta toi ihan... Se oli ehkä enemmän kaunoa. Niinpä. Voi olla. Kyllä mä uskon kanssa, että on semmoinen niin kuin rehti urheilupaketti. Rehti urheilupaketti. Kyllä, sillä mennään. Joo. Minne mennään sitten seuraavaksi? No, mä ottais liian helppoa, mutta nyt tää on niin hyvä, että esillä täällä. Ah, joo. Tämä on lukenut tämän hyvän historian. Mäkin. Se oli hauska. Mä rakastin sitä. Se oli hyvä. Ja siinä oli niin kuin semmoista tiettyä Mihin sä kiinnitit huomioon? No, mun mielestä siinä hyvä historia, se oli kyllä semmoinen fiba, että tämä ei ole niin kauheata tämä kaikki. Et siinä haettiin niin kuin posin kautta elämää ja yritettiin löytää semmoisia valoisia puolia. Joo, mutta ihanaa oli mun mielestä siinä, että ei oltu niin kuin silleen tekemässä jotain semmoista niin kuin hihuli positiivista. Niin, kaikki niin kuin... on oikeasti hyvin, vaan siinä niin kuin kovalla tieteen, niin kuin kovan tieteen niin perusteella. Kyllä. Kumottiin erilaisia myyttejä, mitkä me ylläpidetään. Eikö just näin? Ja hyvin perusteltu juttuja ja sitten myös käytiin läpi niitä pahoja hommia, jotta päästiin taas hyvään. Kyllä, kyllä. Se oli tärkeä. Joo, realismia, mutta kuitenkin niin kuin positiivisuus edellä. Ehdottomasti. Tuo voisi olla hyvä, mutta ehkä me käydään katsoa vielä. Joo. Obamakin tietysti tuossa, minkä mä aion lukea. Joo, niin mäkin. Tuo on niin ilmiselvää, että mä en nyt anna kellekään joululahjaksi. Niin, ja kaikki saa sen joululahjaksi niin kuitenkin joltain. Ton saa niin kuin sitten vanhemmille. Mutta tässä on hauska se, että kun katsoo ympärillään, niin ei mene niin 10 sekuntiin, se olet jotain, minkä joku haluaisi. Joo. Eli nyt pitää valita vaan 3, mikä on tietenkin vähän haastava jopa. Mutta kyllä me varmaan löydetään vielä semmoisia ihan selkeitä. Sitten jos ei löydy, niin sitten mennään Obamalla. Totta kai sä löydät. Taidekirjoja. Tykkäätkö? Kuvataide. Kyllä. Joo. Siis en mä mikään taideasiantuntija, niin varmaan vaikka näytänkin silti tietysti. Ne mutta ihan selkeä niin kun suositus. Kepler. Ja mulla on tosi monta kaveria, ketkä on lukenut aikaisemmin Keplereitä ja varmasti niin kun nauttii tästäkin. Ja tää on niin kun takuu varma. Joo. Et kyllä mä tän annan lahjaksi, mutta vaan herää kysymys kenelle, koska näet menee. Ja sit päästään jännään. Mä näkisin, että toi viimeinen, onko se 3 meillä vaan oli? Joo, 3 vaan. Tori pokkari. Onko sinä olo antaa pokkari joululahjaksi? Siis pokkari missään missä on olo, koska pokkarin lukeminen on aika paljon helpompaa kuin kovakantaisen. Niin. Nyt jos on nyt varmaan hirveästi jengiä lomaille siis missä etelässä, mutta jos saatiin, että se altaan reunalla on aika paljon kivempi sotkea se pokkari. Joo. Kun sit smähmää se aurinkorasva ja muu, joku hieno paksu kovakantinen. Et siinä mielessä mitä tykkään, kun pokkareista antaa pokkareita. Mä kyllä luen mielellään pokkareita. Et se ei todellakaan mikään semmoinen hätäratkaisu. Tää on itseasiassa mun lempikirja, mutta siitä voidaan puhua joskus toista. Puhutaan vaan. Tämähän on, niitä on ruotsiksi vielä. Joo, se on ruotsiksi. Sitä on ehkä suomeksi, mutta siis se kertoo alkuperäiskansasta ja niistä on mun mielestä aika vähän kirjoitettu. Ja mulla on ainakin tosi vähän niin kuin tietoa jotenkin reservaateista ja miten, niin kuin, miten paljon huonovointisuutta on niin siinä yhteisössä. No on hyvin, ne avaa silmiä ja jotenkin etenkin semmoisia epäkohtia, mitä ei välttämättä tule itse ajatella. Se on aina makea, kun joo, ja myös hyviä asioita. Joku niin paneutuu ja joku lukenut. Oliko se hyvä? Ei se ihan niin kuin musta vuoden parhaimpiin mennyt kyllä. Et mä odotin ehkä pikkasen enemmän siltä. On se hyvä. Joo. Mut sit taas, niin tässä on nyt pistänyt silmään semmonen. Mä oon aikamoinen Paul Auster. En mä tiedäks fani... Et ole ainoa. Noniin. Siis, joo, meitä on monia. Joo. Mä tiedäks fani on oikea sana, mut mun mielestä jotenkin se tapa, millä Auster kirjoittaa, niin jotenkin on tosi iskevä. Ja aina ajankohtainen, vaikka osa niistä onkin vähän vanhempia jo. Ja toi Sattumuksia Brooklynissa on semmonen, että musta tarina oli aika hauska, yllättävä, aika niin kuin semmonen, mitä mä sanoisin, aika herkkä ja jollain tapaa ajankohtainen. Tää on jännä siitä, jotenkin Paul Auster, mä näkisin, että varmasti niin kuin vähän vanhempi porukka tuntee oikein hyvin, mutta sitten ehkä niin kuin 3-5-40 osastoa, niin jos mä oon vaikka maininnut Paul Austerin jossain, niin aika harvaa sitä, okei, totta. Ai jaa. Se on yllättävän niin kuin, niin joo. Ainakaan jengi ei ole samalla tavalla lukenut sitä niin kuin vaikka jotain vastaavia Amerikan nykykirjallisuuden helmiä, mutta tää on kyllä siis semmonen, että... Olisiko se 3? No ehdottomasti. Ja sit mä antan sitä just sen takia, että koska porukka ei välttämättä ole vielä tutustunut. Ollaanko eli valmiita? Tässä ne on, joo. Ei siis, kyllähän tää löytyy se 35 kirjaa niin kuin niin 10 minuutissa, jos haluaisi, mutta... Mutta on tulossa monta joulua vielä. No se on totta. Ne ei lopu tähän heti. Mut joo, kyllä mä oon aika tyytyväinen näihin valintoihin. Tosta niin koko ajan pistää silmään lisää hyvää, mutta... Ei enää pieleen missään nimessä. Ja sitten tietenkin on nämmöisiä maksajakkeja kanssa, mitä voi ostaa. Joo. Miksi et anna omia kirjoja joululahjaksi? No, en mä tiedä. Se on jotenkin, että sä
mä koen, että friendien kanssa vaikka, niin en mä hirveästi kysele, että onko joku lukenut. Ja silloin kun mä vien oman kirjan, niin se on vähän kuin semmoinen, että hei, että niin. Mä odotan, että sä oot lukenut, että vaikka se joo, mutta se tuntuu siltä, nyt sit viikon päästä, kun kysyä sulta tästä. Joo. Mulla tulee sinne fiilis, ja sen takia niin mä ajattelin, että jos joku haluaa lukea, niin kyllä ne sit käy ostaa tai muuta niin, kautta. Niin, ottaa itse puheeksi, jos haluaa, ja joo. Just näin, tulee vähän semmoinen, se on omassa päässä, mutta kuitenkin vähän semmoinen egoistinen fiilis vielä omaa kamaa lahjaksi, niin sen takia mä mieluummin jotain muuta kirjaa. Sä oot semmonen nöyrä suomalainen mies. No mä yritän olla olematta, mutta kyllä ehdottomasti jo. Mä yritän olla mahdollisimman vähän nöyrä. Joo. Siis siinä mielessä, mitä... Nöyrä on hyvä. Se on hyvä, mutta sitten taas jossain asioissa mun mielestä niin kun pitää pystyä sanoa, että, on niin kun, että mun kirjat on hyviä ja niitä kannattaa lukea, mitä mä usein sanonkin. Kyllä, mutta se voi sanoa nöyrästä. Kyllä. Hyvä näin, mä saatiin oikein hyvä saatiin. Kolme kovaa kirjaa, kova kantista. Kyllä, ei tullut pokkareita tällä kertaa. Ei, ja miesten kirjoittamia. Mutta hei, mikä siinä? Niin, itse asiassa Keplerissähän on pariskunta mies. Totta. Alexander ja Alexandra. Näin on. Naimisissa oleva pari, jotka kirjoittaa yhdessä, mikä on aika mielenkiintoinen. Se on tosi mielenkiintoinen. Hei, mitä sä meinaat lukea jouluna? Luet sä yleensä jouluna? No jos ehtii. Niin. Hyvä kysymys, mitä? Että joku kirja varmaan tulee lahjaksi mullekin jostain. Ja voi olla... Että sit vaan niin spontaanisti tarttuu siihen. Onkohan se joku tämän tyyppinen? Se voi olla. Näistä itse asiassa mitä mä en ole lukenut, on tämä Iceman. Mm. Ja jos tuo Iceman nyt kolahtaa luukusta, niin sit mä oon aika monen moottoriurheilufani. Niin ja Kimi ja pikkupoista asti fanittaa nyt tietyssä mielessä, niin, tai tiettyyn pisteeseen asti. Niin kyllä mä ton lukisin heti, jos mä ton saisin. Tähän lopuksi vielä mua kiinnostaa. Haluatko sä joskus kirjoittaa jotain muuta kuin dekkaria? Ei se ole mitenkään poissuljettu. Toki nyt toi dekkarihomma on semmoinen, mikä vetää. Ihmiset haluaa nyt lukea sitä ja tavallaan ehkä pitää hetki pysyä lestissä, mutta kuka tietää, niin mä oon usein heitä, että jos tulee joskus semmoinen fiilis, niin voi vaan kirjoittaa kuin eroottisen runokokoelman tai jotain. Niin kuin, wow. ihan muu juttu ja katsoa, mihin se vie. Et kaikki on auki. Kiitos tästä haastattelusta. Tämä oli tässä nyt tällä kertaa. Muista painaa peukkuu, tilaa kanava, kirjoita mulle, paina kelloa, jos haluat tietää, milloin seuraava jakso tulee. Pysy kanavalla, nähdään taas. Moikka!